vanhan kansan mestarit osasivat käyttää luonnon materiaaleja. Valittiin kaikkein paras puulaji, muun muassa kattopaanuihin, eli tervaleppä, jota nykyinen kansa ei paljon ymmärrä, että mikä sellainen tervaleppä on, mutta tervaleppä on hyvin kestävä puulaji. Siitä tehtiin ennen Euroopan tällaisten vesistörantojen, kaupunkien rakennusten alle perustukset, kaikki tällaiset Venetsiat, Ravennat ja tällaiset. Ja Suomessa tervaleppä oli kaikkein paras paanumateriaali, ja tämäkin paanu, joka on vuonna 1748 pantu Vammalan Tyrvään Pyhän Olavin kirkon kattoon, niin oli katossa 250 vuotta. Joo. Niin, sano vaan, mä otan ihan tosta. Ja tämä paanu yksittäisenä paanuna on purettu kymmenkunta vuotta sitten katosta, kun kattoa uusittiin ja kun tuho poltti ja sitten sen kirkon poltti, niin näitä paanuja oli varastoitu ja olen ostanut tämän hintaan 1500 markkaa tukeakseni Pyhän Olavin kirkon uudelleen rakentamista. En ole edes vielä käynyt katsomassa sitä kirkkoa, mutta on tarkoitus ensi kesäkautena mennä katsomaan sitä kirkkoa ja muuta perinnepuuhaa harrastamaan sillä seudulla. Kiitokset. Ja jos sanot vielä nimen. Joo, Ilmari Kosonen, metsähoitaja, Jyväskylä, Sovolle. Kuule, tää laitetaan. Kiitos. Ja sen YouTubein. Joo, sinne se menee. Meneekö? Menee. Mutta eikö se ole hyvä, että menee? No hyvähän se on, jos menee. Tästä ei sitten kannata arvotella, mikä puulaji olisi. Niin, no se niin ja se tuli se puulajikin tässä samalla sitten.